Hello my brother, my name is Rafa, welcome to the channel. Yes, subscribe my channel, please comment I love you reaction. I love you. Cha cha cha. Yes, let's go. Kaveli, oli hyvä näköinen. Oli vitu hyvä. Rodeossa paha kun... Laisinkaan. Meillä ei ollut tilaa tuolla istumapaikoilla, niin mä tultiin Heikkin kanssa pötköttele tähän maahan sitten. Tämmöstä on. Jengi luulee, että tää on jotain highlightia, mutta mä käytännössä tää onkin, mutta vähän tämmöstä erilaista. Tää dokkari laittaa tähän pakettiin, ei jaksa enää. I fucking love your song, dude. It's so good. Thank you. Try to say. Kääriä. Try to say kääriä. Yeah. Very good. That was very good. Kääriä. Very good. Yeah. Say cha-cha-cha! Come on! Se on menoa kohta. Kohta mennään tonne haiden syöväksi. Jaha. Täällä ollaan Madridin auringon alla. Mulla on tästä tämmönen puolen tunnin breikki. Tuli ottaa vähän easy hetkeksi tänne ja joku spederäkäs mua ylhäällä. En tiedä kuka, olikohan joku kilpailija sitten, mutta... Ja huomenna sit kotiin. Ollut kyllä makea reissu, raskas reissu myös, mutta... On kyllä etuoikeutettu fiilis, että saa tehdä tällaista hommaa ja koitan nauttia joka hetkestä ja varsinkin nyt kun saa sen hetken edes oikeasti ottaa easy, kunnes taas sitten hommat jatkuu. Koska näitä hetkiä ei tällä hetkellä hirveästi ole. Niin on ollut kyllä ihmeellistä, mitä tuolla kadullakin jengi tulee ottaa kaikkia kuvia ja kaikki on kyllä niinku vaikea käsittää tätä hommaa. Eihän tätä taju. Mihin sitä on lähtenyt? Mä kaadan päälleni champagnea, niin kuin cha-cha-cha. Kilppusekillä. Toi leikataan sitten. Joo, tänään tosiaan saavuttiin Liverpooliin. Lento meni hyvin. Siellä oli heti kentällä odottamassa kääriöitä pukeutuneita vihreisiin asuihin. Oli tosi makea nähdä, että siellä oli jengi valmiina tullut onnittele kisoja varten. Ja muutenkin siellä lentokentällä oli jotenkin hauska fiilis, kun jengi taputti siellä. Muutenkin oli messissä. Sitten saavuttiin pooliin, sitten totta kai koneella lennettiin sieltä ja näin poispäin. Ja bussilla sitten Manchesterista tultiin tänne ja huomenna mennään ekoihin viisureeneihin ja odotan todella innolla. Saa pukea vermeet päälle ja kokeilee sitä kaikkea lavastusta ja muuta täällä. Pääsee vähän lauleskelemaan ja kuuntelemaan, miltä se sit soundaa. Oon tosi odottavaisin mieli. Huomenna on tosi tärkeät treenit. Toki siinä varmasti on hakemista uudessa paikassa, uudessa ympäristössä ja uskon, että kaikki menee hyvin ja tehdään parhaamme, koska näitä treenejä ei ole hirveästi täällä, niin kaikesta pitää ottaa kyllä niinku semmoinen hyvä fiilis messiin ja lähteä nautiskelemaan. Kalleimmat liput sait ostettua tähän. Joo, nyt alkaa toi Pocahontas. Katellaan sitä tässä hetken aikaa.
ja paljon pitkipäiviä takaa. Mielenkiintoinen Pina Colada ja rata. No niin veli, mitäs meni nyt sitten ensimmäisenä? Siis loppuu kohden kuin paremmin. Totta kai eka kerta aina eka kerta, että ei se täydellinen ollut vielä, mutta oon tyytyväinen. Miltäs se stage vaikutti? Oliko se minkälaisia fiiliksiä? Ihan sika hyvä. Se lattia aika tahmea. Jos vertaa siihen, mutta ei se nyt ongelmia tuottanut. Paitsi aluksi, kun sinne käveli, niin vähän töhki. Ei voi hiihtää, joo. Joo. Muuten ihan hyvä, mutta luisto oli vähän. Luisto on ihan huono, joo. Siinä olisi tarvinnut vähän parempaa luistoa totta kai. Yes, congratulations guys. Subscribe my channel, please comment. I love your reaction. Yes, beijos, bye bye.